Kiitos, että katsotte uutisiamme. Jatkamme lähetystä. Tänään helmikuun 6. päivänä vietetään saamelaisten kansallispäivää. Päivän alkuperästä ja perinteistä kerrotaan seuraavaksi. Mä toivotan kaikille hyvää saamelaisten kansallispäivää ja nyt meillä on lipunnosto ja sitten laulamme saamen suvun laulun monella kielellä. Saamelaisten kansallislaulun sanat on opeteltu niin hyvin, että jokainen voi sen laulaa juhlallisen lipunnoston yhteydessä. Saamelaisten päivänä juhlallisuuksia järjestetään perinteisesti eri puolilla Saamen maata ja nykyisin myös Saamen maan ulkopuolella. Saamelaisten kansallispäivä on vielä nuori juhlapäivä. Suomalaiseen almanakkaan se merkittiin vasta vuonna 2004. Juhlapäivän juuret juontavat yli 100 vuoden taakse, vuoteen 1917. Tuolloin Norjan Trondheimissa järjestettiin ensimmäinen pohjoismainen saamelaiskokous, jonka tarkoitus oli pohtia saamelaisten elinmahdollisuuksia ja ottaa kantaa saamelaisia koskeviin kysymyksiin. Käsittelyistä aiheista tarkempia olivat liikkumiseen, maiden käyttöön, poronhoitoon ja koulun käyntiin liittyvät kysymykset. Saamelaisten pyrkimyksenä oli ensisijaisesti säilyttää mahdollisuus perinteisiin elinkeinoihinsa. Saamelaisten kansallispäivällä on tärkeänä juhlapäivänä mahdollisuus vahvistaa saamelaisten omaa kulttuurista identiteettiään ja lisätä muiden tietoa ja mahdollisuuksia tutustua saamelaisuuteen ja saamen kieliin. Kuinka moni tietää, että saamelaiset ovat Euroopan pohjoisin ja Pohjoismaiden ainoa alkuperäiskansa? Heillä on oma historia, kieli, kulttuuri, elinkeinot, elämäntapa ja identiteetti. Saamelaisia lasketaan olevan eri maissa yhteensä noin 75 000 ja Suomessa noin 10 000. Kieliäkin on monia. Pelkästään Suomessa puhutaan 3 eri saamen kieltä, pohjoissaamea, inarinsaamea ja kultansaamea. Monet saamelaiskielet ovat vakavasti uhanalaisia. Yhteensä saamelaiskielten puhujia lasketaan olevan noin 40 000.